Ja kuinka kauan tahansa mä oon täältä näin, ja tässä mä annan teille rahaa. Noin, olipa koko hyvä. Joo. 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 Pyörälaajuinenkin meni kyllä. Joo, minä. Tämä on, on kyllä tässä. Tämä onkin mikä painava kassi. Kyllä mä tuohon ovelle tuon. Kestääks tämä minua? Joo, menee sille toiselle reunalle. Tälle? Joo, sille puolelle. Tuossa nuo painetut kohdat on vähän sellaisia. Tämä on kuin heikoilla jäillä. Joo, jos avaatte oven, niin minä otan kynnyksen tolle. Kyllä tämä on hyvä. Mä etsin sitä avaintamista. Laittakaa siihen vaan se, no niin, asia selvä. Joo, kiitos, kiitos. Joo. Kiitos. Taas sitten joskus. Siitä on aikaa, kun minä olen käynyt. Thank you, thank you. Thank you. Very much.